Terve taas. Ollaan menossa nyt kohti Vätsärin erämaata. Tai ollaan jo. Ollaanko me jo siellä? Eikö me aleta olla kohta? Voi olla. Tultiin siis tänne Näätämään, mistä lähdettiin liikkeelle. Ja vuorokauden matkustuksen jälkeen, että junalla ja busseilla tultiin tänne. Nyt kello on jo... Mitäs se kello nyt on? Seitsemän maissa illalla. Niin. Ja aurinko alkaa laskea tässä 8:20, niin semmonen parin kilsan kävely varmaan nyt vaan, ja jätetään ensimmäinen mahdollinen leiripaikka, mihin jäädään ekaksi yöksi. Mutta ainakin ensimaistiainen tästä on aivan ihana, ja tää sää on ensinnäkin tosi kaunis ja yllättävän lämmin, niin kuin huomaatte, mä kävelen täällä teepaidassa. Joo. Molemmille siis eka kerta täällä. Kyllä vaan. Vätsärissä, niin on kyllä aika innostunut fiilis nyt. On. Tätä on odotettu koko vuosi. Leiripaikka löydetty. Leiri yes. Pystyssä. Ja ruoka tulossa. Ruoka tulossa. Emännälle. Nälkäsimmällä. Se on tärkein. Se on. Mutta ei ole kellään hyvä mieli. Kohta alkaa aurinko laskea. Kello on jo vähän yli 8. Aika kiva olla täällä, kun ei täällä nyt hirveästi varmaan muita ihmisiä ole. Tai niinku... Nyt tuu vastaan. Voisi olettaa ainakin tän niin kuin perusteella, mitä nyt tänään on kevätty. En muistanut, kuin nopea tää on. Joo, on ihana. Vähän sai niin kuin tätä paikkaa haeskella, kun täällä kuitenkin on täällä puita, mutta että ne on sopivaa. Joo, vähän joutuu sillä lailla etsimään, niin kuin, että löytyy semmoiset puut, missä on sopivat välit. Ne on riippumatolle. Niin, ja silleen, että jos haluaa niin kuin, tälleen vierekkäin nukkuun. Katsotaan loppureissusta, että halutaanko nukkua vierekkäin. Rami. No ei kai. Halutaan. Sä tuut mun kai saman riippumattoon vielä. Huomenta. Huomenta. Miten meni eka yö? Tosi hyvin. Nukuin ihan sairaan hyvin. Sama juttu. Kellokin sanoi, että 97.100. Erinomainen palautuminen. Joo, mä nukuin kanssa tosi hyvin. Joskus 10 aikaa mentiin nukkuun ja sitten mä heräsin tossa 7. Olisin voinut jatkaa vielä vaikka kyllä mä ihan... Nukuin tarpeeksi tietysti, mutta täällä on vaan niin mukavaa. Vähän viileitä on nyt aamulla. Eilen illalla tuntui tosi lämpimältä. Nyt näyttää lämpömittari 0.5 astetta pakkasta. Täällä on varmaan se kosteus tekee sen. Joo. Täällä ei kyllä yhtään viileä täällä makuupussissa. Mulla ei tullut eilen syötyä illalla mitään. Otetaan nyt vähän reilumpi aamiainen. Nyt maistuu. Ollaan kuljettu eilen ja tänään tämmöstä valmista mönkijäuraa pitkin, niin on ollut aika helppo mennä. Pari kilsan päästä mennään ton Uutuajoen yli, niin sen jälkeen me hypätään sit pois tästä uralta ja lähdetään omille poluille.
Joo, vaikka tässä on ollut tämä mönkijäura, niin kyllä tämä on silti ollut vähän työlästä kävellä. Joo, kyllä se niin kuin selvästi hitaampaa kuin mihin on muualla tottunut. Että. Joo, mutta hienot on maisemat. Oh. Tykkään. Tönösin sut tuonne alas. Se on kiva. Enkä tönösi. Suomi 1925. Eli Suomi on tällä puolella ja Norja on tuolla puolella. Joo, todennäköisesti. Näin mä päätin. Me ollaan lounaalla tässä Utuajoen varressa. Ja sitten siellä on Rami. Söitkö sä jo? Söin. Hyvä. Reipas poika. Nää lounas- tai eväshetket on mulle tämmösiä lemppareita. Mä keittelen tässä kahvia ja ihana vähän levätä, kun käveltiin jo semmonen 9 kilsaa, niin tuntuu ihan mukavalta ottaa pikku tauko. Mitäs sanot siitä joen ylityksestä, mikä oli äsken? Oli tähän me asti se elämän pahin. Joo, sama juttu. Oli niin paljon niitä, siis se pohja oli ihan täynnä erilaisia kiviä. Liukkaita pyöräitä kiviä, niin sitten mulle jäi se keppi aina sinne kivien väliin, niin horihin pari kertaa silleen vähän jättä. Joo, piti olla kyllä tosi tarkkana. Sitten me ollaan menossa tuonne Vuontisjärvelle, ei ole pitkä matka enää, se näkyy jo tuolta takaa. Täältä löytyi Vuontisjärven rannalta meille sopiva leiripaikka. Hui, mä en ikinä huomaa noita sun tarpinnarvin. Siellä on sun koti. Ei ihan vielä valmis. Täällä on mun koti. Siis maailma on paras. Liikkuva mökki. Huomenta. Kello on jo kohta 10:30 ja me vasta nyt heräillään täällä. Tai ollaan me nyt herätty, mutta aamupalat. Lopetellaan aamupaloja ja nukutti tosi hyvin viime yönä kumpaakin. Illalla rupesi satamaan vettä. Mä mentiin aika aikaisin tuonne riippareihin lukemaan kirjaa. Ja mä nukahin jo 9:30 ja Rami nukahti joskus 11 jälkeen. Mä nukuin melkein kello ympäri. Ja nyt on tämä mun herkullinen ruisleipä aamupala syöty ja Rami tuossa vielä syö. Aamupala. Aika ihanaa täällä. Oli tosi lämmin yö, tai tosi lämmin, mutta ei palellu niinku vähääkään. Sä kuuntelet mun raporttia? Kyllä, kyllä. Onko sulla täydennettävä? Kattava raportti oli. Oliko... Ops, oliko kattava raportti? Joo. Kerropa mitä tää nyt tekee? Niin mukava olla tuo riippumaton, että ei ois mennyt millään huvittain nostaa ylös sieltä ollenkaan. Niinpä. Kai se pakko välillä vähän kävelläkin. Ihan kiva päästä kävelemään. Mulla on jotenkin kankea olo nyt kropassa. Mitä sä täällä sadattelet? Muurahaisia on joka paikka täällä. Niin, me eilen illalla huomattiin, että meillä on täällä hirveästi seuraa. Täällä on tämmönen kumpare, mitä me ei ajateltu, että se olisi muurahaispesä, mutta kyllä vain.
täältä näitä seuralaisia sitten aina on tullut tonne meidän kaveriksi. Mulla on tässä kohta laitettu leirit kasaan kaikessa rauhassa. Mä vähän kirjoittelin tuossa päiväkirjaa ja nyt voitais lähteä. Ei enää sadaa ja vähän niinku kirkastuisi täällä tää keli. Tää Routasen kurulle. Kyllä. Se on vissiin joku nähtävyys täällä. Näin mä oon ymmärtänyt. Mennään katteleen minkälainen. On se hienon näkö. Oh. Vaikka nyt me ollaan tässä vielä aika alkuvaiheessa. Tuolla toisella puolella voi olla ihmisiä kuulee. Niin kuuluu puhetta. Mä huohotan täällä. Tuolla on korkealla. Liukkaita. Joo. Tässä on vähän hengästi, kun joutuu kiipäämään. Tämmönen kivikko täällä. Miten tästä nyt tullaan? Sillä on jotenkin neliveto vaan. Oli vähän liukkaa tänne. Kamera keikkuu tässä ärsyttävästi. Päästään kiipeileekin täällä. Oho. Mulla ei tää ulottuvuus ole ihan paras mahdollinen näissä mun rajoissa. Pitäisikö se hommaa pidemmät jalat? Niin joo, hieno. Täältä tullaan. Tule. Aletaan olemaan aika lähellä nyt tätä Routasen kurua, sitä eteläpäätyä. Ei me ole kuin tässä vasta 5 tuntia tehty matkaa. On aika raskasta ollut kyllä tää maasto. Että yksi raskaimpia vaelluspäiviä vissiin. On. Molemmille varmaan niin kuin mitä ikinä on ollut. Onneksi ei ole mitään fyysisiä vaivoja, niin, niin se ei siinä ole mitään. Se kärsii vaan. Niin mä oon täällä. Näyks mä no. Siellä pitäisi olla vissiin joku vesiputous, mä oon ymmärtänyt näin. Niin katsotaan, jos me löydettäis se.
tämmönen leiripaikka tällä kertaa. Aika hieno paikka. Moi! Moi! Tuli tänne niinku Routasen kurun eteläpäätyyn. Täällä on tämmönen järvi. Järvi, minkä rannalla ollaan nyt. Mietin sitä, että jännä miten nyt on niin kuin aivan semmoinen jotenkin ihana onnellinen fiilis. Ei yhtään haittaa se, että päivällä vitutti kävellä. Jotenkin se on unohtunut ihan kokonaan. Kai se kuuluu vähän tähän juttuun, että välillä on niin kuin vähän vituttaa ja on raskasta. Niin, eikä siinä paljon muista mitään arkiasioita tuolla, kun ei pätkääkään. Kävelee kivikossa. Ei siis yhtään. Ei ole tullut tänään mieleen mikään arkiasia. Keskittyy vaan siihen kävelyyn. Niin. Joo, ja sit huomaa, että jos ei muista keskittyä kävelyyn, niin sitten rupeaa kompuroimaan. Joo, mua rupesi jossain vaiheessa ennen sitä lounasta, niin jotenkin rupesi pinna kiristyä, varmaan huomasit. Ja sitten kun alkoi olla väsynyt ja energiavajeessa, niin alkoi se kompurointi. Niin, alkoi. Pitäis syödä vähän silleen vähän ennakoiden. Niin, koska sit lounaan jälkeen taas sujuu ihan tosi hyvin loppuun asti. Mutta siinä oli jotenkin ennen sitä lounasta. Mä en edes niinku tunnistanut, että mulla on nälkä. Mä vaan huomasin, että mä rupesin kompuroimaan ja mä rupesin niinku ärsyttää. Niin huomaa, että alkaa niinku energia loppumaan, vaikka ei tuu sitä nälän tunnetta. Niinpä. Yksitoista kilsaa me kuitenkin käveltiin tänään. Melkein sama kuin eilen. Ja 4 tuntia kun meillä meni kävelyyn. Pois, tauot pois. Katsotaan tuon. 4 tuntia 17 minuuttia. Aika paljon. Aika paljon, niin, mutta olihan se vaikeaa se maasto. Huomenta. Huomenta. Olitko herännyt jo? Täällä on ihan lämmin. Joo. Mitäs syöt aamupalaksi? Maailman parasta aamupalaa. Jälkiuunipala voita, valkosipulimeekkostia ja juusta. Semmosta. Todella hyvää. Täksi päiväksi luvattu sadetta. Ei vielä ainakaan tuu. Yöllä sateli vähän. Vähän jotain pientä. Mitäs aamullakin? Nyt on tosi tyyppi. Saa nähdä, mitä tulee. Vähän hirvittää tuo käveleminen. En mä usko, että se on niin rankkaa kuin toi eilinen. Vaikka rankkaa varmaan, mutta ei noin. En mä usko, että se noin paha. Siellä oli kuitenkin noita tämmösiä kunnon jyrkänteitä. Siis kyllä se niinku kartastakin näkee, että ei tuolla tänään pitäisi semmoista samanlaista olla. Joo. Mä lähden nyt kahville tuonne mun mökille. No niin, nähdään. Heippa.
Oletko pitkään mun jälkeen vai oletko sama aika nyt? Sama aika olen nukkunut. Mutta ei kyllä heti saanut niinku nukahdettu. No ei. Kohta mennään taas. Kyllä, kyllä. Nostapa rinkka selkään. Nostamme rinkan selkään. Ei tuntunut niin pahalta kuin olisin ajatellut tuo rinkan selkään laittu. Aamulla kun nousi ylös tuolta riipparista, niin oli kyllä vähän semmonen jäykän tuntunen kroppa. Jalat ja selkä. Mutta kyllä se on tässä nyt ihan hyvin vertynyt, kun touhunnut tässä. Joo, ja mulla yleensä kun kävellään, niin semmoinen puolen tunnin päästä alkaa vasta kroppa lämmetä ja sitten alkaa sujua. Ja ensimmäiset puoli tuntia on yleensä mulle vähän vaikeita. Mutta eiköhän lähdetä tepsuttaa katselemaan, minkälaisia maastoja tänään löytyy. Joo. Let's go! Mikä naurattaa? Sinäkään. Kuvaat jotakin kohtaa niin keskittymistä. Niin. Niin. Eikö saa keskittyä? Saa. On kielletty. Mut kuvaisit mua, kun mä oon paljon parempaa kuvaa. No, tää on filmi poikki. Sanoin, että huhhuh. Vähän punertaa yli maan. Joo. Tää on vähän pujottelua nyt täällä. Kiviä on joka puolella. Tää on niinku helpoin maasto tähän mennessä tänään. Melkein. Niin jo. Hyvä. Onnistuit. Helppo vedenhaku. Ja meillä on tämmönen lounastaukopaikka. Ollaan täällä vähän seikkailtu menemään. Ei ehkä sitä suorinta mahdollista reittiä olla tultu, mutta ei täällä varmaan suoraa reittiä olemassakaan. Suorinta mahdollista reittiä ei oikein pysty kulkemaan tässä. Ei. Tulee aina jotakin esteitä. Niinpä. Porojen polkuja ollaan tultu aina kun on mahdollista. Niin. Just kiivettiin tämmösen paikan päälle kuin Taljavaara. Täältä avautuu aika hienot maisemat. Oli kyllä jokaisen hikipisaran arvoinen nousu. Tultiin tosta äsken yli. Oli vähän taiteilua. Oli aika jännittävä ylitys kyllä. Tuossa on niin vaikka tuo on tosi kapea kohta, mutta siinä on pahat kivet, liukkaat. Ja yllättävän syvää ja sitten virtauksia. Kyllä joo. Rami toi mun rinka yli, kun mä en uskonkin yksi. Me etittiin aika keppejä, mutta toisella puolella ei ollut mitään, minkä varassa voisi tulla. Elina näki täällä toisella puolella tämmöisen karahkan, niin mä tulin ensin hakemaan sen. Sitten mä tulin hakemaan oman rinkan, vein oman rinkan, sitten mä hain sun rinkan ja toin sen. Niistä heitettiin kengät yli ja melkoinen seikkailu. Päästiin. Housutkin vähän kastu. Joo, tuli housut pestyä samalla. Makaan täällä niinku vainoa. Jahas. Mikä tämän paikan nimi nyt oli? Ylempi Porijärvi. Ylimmäinen Porijärvi. Saavuttiin tänne.
pitkän päivän jälkeen. Puhutaan siitä lisää huomenna. Nyt on niin väsynyt, että ei jaksa. Pakko mennä nukkumaan. Hyvää huomenta, herra Hovinen. Älä puhu ruokasussa. Ei sitten. Eikö ollutkin hyvä ajatus ottaa videokuva? Sä et pääse sanomaan mitään. No nyt sä voit sanoa. Hyvää huomenta kaikille follaajille. Mikä on päivän meno? Mitäs tässä? Pikkuhiljaa heräilty ja pari kuppia kahvia juotu ja pitää koittaa saada vähän kroppaa liikkeelle. Vähän jäykän tuntuista tuo eilisen jälkeen. Vähän on. Eiköhän se tästä pikkuhiljaa. Onneksi tänään ei ole tiedossa pitkä kävely, ehkä. Riippuu kuinka paljon joutuu taas kiertelemään, mutta ehkä kevyempi päivä. No ihan varmasti. Eilinen reitti kulki siis tuolta me lähdettiin ja täällä jossakin kuljettiin siksakkia, päisteltiin kivikoita ja sitten mentiin tänne tämän Taljavaaran yli ja mihin me sitten mentiin? Niin me mentiin täältä mutta kahden järven välistä tänne näin ja täältä vähän kierrettiin ja sitten tultiin tänne ylimmäiselle Porijärvelle. Joo, eilisestä tulikin sitten vähän rankempi päivä, mitä ajateltiin aamulla. Että ei se kartalla näyttänyt niin kilometrimääräisesti hirveän pitkältä, mutta oli kyllä raskasta maastoa. Että se oli todella hidasta se matkanteko. Mitäs, me lähdettiin joskus vähän ennen 11 liikkeelle ja sitten joskus Puoli seiskaa aikaa tultiin tänne Porijärvelle. Kyllä. Oli kiveä kiven perään. Joo. Mut nyt onneksi loppureissa pitäisi olla vähän semmosia. Tää onkin. Aika paljon lyhyempiä päiviä, niin ei tarvi suorittaa näin paljon enää. Kyllä mä mietin tuolla, että on ne porot aika fiksuja. Koska niiden polkuja kun menee, niin pääsee väistelemään ne pahimmat paikat. Niin. Aina semmosia. Jännästi, kun on semmoisia lyhyitä polkuja ja sitten ne loppuu. Ja sitten hetken päästä tulee aina jostain esiin seuraava polku, mitä pystyy hetken aikaa seuraamaan. Kyllä siellä kuitenkin aika paljon joutuu sitten ihan omaakin polkua tekemään. No joo. Ihan riittävästi. Ollaan menossa tonne kohti Tuulijärveä ja sitten saavutettiin tämmönen polku, mikä kartassakin näkyy. Ai että, tuntuu luksukselta. Että vitsi, äsken sen kivikon jälkeen. Voi vitsi. Ootko iloinen? Todella. Jotenkin, miten voi tuntua näin hyvältä nähdä tämmönen polku? Siis ihan oikeesti naurattaa ääneen mielissään. Katsotaan nyt, miten pitkälle tämmönen jatkuu näin. Näyttää ainakin lupaa. Hyvänä, mutta nyt ainakin näyttää tosi hyvältä. Turkoosia vettä. Aika hieno leiripaikka meillä vai mitä? Näytetään. Mulla on täällä Tuulijärven eteläpäässä. Täällä on hiekkarantaa ja mukavat maisemat. Vähän meinas sadella vettä tossa, mutta nyt se taas taukos onneksi.
Tänään oli vähän lyhyempi kävely, niin nyt on ilta-aikaa tässä ihmetellä. Jos ei sataisi, niin voisi laittaa vaikka tulet tuohon. Terve. Minkälaiset tunnelmat? No vähän semmoset jännittyneet. Onko märkää? On märkää. Mä yritin löysyttää tuolta toisesta päästä, että tää tulisi vähän tänne päin tää riippumatta. Jos tää pysyisi paremmin kuivana. Katsotaan. Vähän alkoi molemmilla riippumatta ja kastumaan tuolta. Peräpäästä. Sieltä mistä joo, tulee. Joo, aluspeitot. Niin. Katsotaan minkälainen yö on tulossa. Voi olla, että vähän märkä. Märkänen. Eilen kun me tultiin tänne, niin mä suuressa viisaudessa pesin nämä mun sukat tuolla järvessä. Ne on tietenkin märät edelleen. Siis ja miksi mä pesin ne, kun illalla näytti siltä, että olisi voinut vaikka aurinko paistaa ja ne olisi ehkä saattanut kuivua. No ei kuivunut. Ja sitten mulla on märät kengät, niin nyt on tämmönen ikävä tilanne, että joutuu laittamaan märät sukat ja märät kengät jalkaan. Tää on traagista. On traaginen tilanne. Me kyykyyn, kun mä en saa sua kokonaan kuvaa. Kunkin märät kengät ja sukat. Se on paha tilanne. Ei silleen nyt voida mitään. Ei niin. Kyllä me kestetään se. Minäkin. Täällä sitä tepastellaan, eikä tietoakaan eilisestä myrskystä. Aurinkokin vähän paistelee. Lähmetyykö? Muutuitko suolapatsaaksi? Anna kuulua. Ja matka jatkuu. Pidettiin lounastauko tuossa pikkusella nimettömällä järvellä. Ja ollaan siis tultu jo joku 5-6 kilsaa vissiin. 6, joo. Ja jatkettiin samaa polkua, mihin eilen tultiin. Kohti tätä polkua vielä sitten aikanaan meidät tuonne Sevettijärvelle, mihin loppuu tämä reissu. Joskus parin kolmen päivän päästä. Katsellaan sitten, miten se menee. Ei ole päätetty vielä, missä ollaan ensi yö. Katsotaan vaan joku paikka tosta, joku kiva paikka. Mut huomattavasti joutuisammin kulkee nyt matka tän, kun on polku. Vaikka tääkin on välillä häviää ja sitten pitää aina etsiä uudestaan, mutta menee paljon nopsempaa. Niin. Ei tarvitse tasapainoilla kivien päällä. Niin, ja sitten toisaalta se suunnistaminen on myös paljon helpompaa näin. No on, joo. Että ei tarvitse siihen käyttää energiaa. Mutta jatketaan matkaa. Täällä on tän näköistä. Me tultiin järven päähän. Tämmönen löytyi täältä. Tonne ylös menee. Tänään on ollut kyllä kiva päivä kävellä, kun on sopivan viileä keli, niin ei tarvitse koko ajan hikoilla.
No niin, Eraman Kettu, kerro mihin me ollaan saavuttu. Mä jo luulin, että sä viet mun puheenvuoron. Olemme saapuneet Solmusjärven tuolle. Tulkaa katsomaan. On ollut aika kivan kevyt päivä. On ja ainakin. Jaksaa bailaa. Onks tässä baari? Täällä on. Katsomaan vaan. Yes. Eikö kättä? Erittäin. Pimeätä. Tosi siistin näköinen kyllä. Todella siisti. Riippumatoissa nukumme silti. Kyllähän me nukumme. Tämän päivän leiripaikka on tässä. Ihan kelpo maisemat. Täällä sitä ollaan Solmusjärven tuvan pihapiirissä. Laitettiin leiri tuohon ja tuvan kaminaan pienet tulet, että sukat ja kengät kuivuis. Rami laittoi tuohon nuotion. Ruvetaan iltaruokahommiin. Nyt on jotenkin aivan juhlava fiilis suorastaan. Tässä on mun iltaruoka. Näkkileipää, voita, metukkaa ja koskenlaskia ja sitten on tämmönen testissä marjasmoothie. Ja kato mikä mulla. Mikä? Chicken tikka masala. Niin, tää on mun iltaruoka. Mä syön oikeeta ruokaa. Toi nyt syö. Mä en yleensä iltaisin syö mitään ruokaa. Tai siis vaelluksilla. Niin. En mä täällä jotenkin tarvii. Lounaalla syön lämpimän ruoan, mutta sitten mä sit illalla aina jotain pientä. Niin. Tää on ihan hyvä tää marja juttu, smoothie, mikä on se. Mm. Oletko maistaa? No on. Sä pääsit mun testivideolle. Onks tää semmonen? Tuu tähän. Tuu sille. Älä kaada mun pullo. En kaadakaan. Aika iso huikka oli. Joo, ihan hyvä. Nyt sun pitää antaa mulle hali siitä hyvästä. Sammuttaa kamera. En mä. Huomenta. Huomenta. Tultiin tänne tupaan syömään, kun ulkona vähän satelee vettä ja siellä on aika semmonen kolea tuuli. Tässä on mukava tuvan lämmössä syödä. Tää tuli eilen illalla pari kaveri noilla backrafteillä, niin niillä oli, ne oli kattanut säätietoja ja oli saanut kenttää. Eli kuulemma nyt sataa seuraavan viikon putkeen vettä. Ja lämpötila putoi ihan merkittävästi. Niin. Katsotaan nyt, mitä tässä tehdään. Ne päätti lopettaa reissunsa tähän ja lähti jo menemään, että katsotaan. Niin, ne päätti just, että sen sateen takia. Lopetti pari päivää aikaisemmin niiden reissut. Meilläkin nyt olisi tässä vielä pari päivää aikaa, mutta mietitään nyt tässä rauhassa, että mitä tehdään. Niin, eipä tässä ole mitään siis silleen hätää, että tässä on kuiviteltu kamoja ja tässä on tosi mukava olla tässä tai sitten tuolla Riippumatossa, että on vielä kirjaa jäljellä ja näin. Eikä tuolla palellu yöllä Riippumatossa, vaikka se meni kylmemmäksi toi yö.
Joo, ei mä ainakin nukuin ihan tosi hyvin, että ei nuku mitään. Mä nukuin muuten hyvin, mutta mä tein taas saman virheen kuin silloin tuulisena päivänä, että en laittanut kunnolla tarppia kiinni ja heräsin siihen, kun tuuli alkoi ujeltaa, niin jouduin sitten keskellä yötä vähän kikkailemassa näitä tarpinnaruja parempaan asentoon. Mutta en tiedä, en lupaa, että opin tästäkään virheestä vielä. Voi olla, että teen saman virheen vielä monta kertaa. Koska sitten tietää ainakin elämänsä, kun joutuu. Kivahan se on yöllä laitella virityksiä tuolla vesisateessa. No ei se nyt kivaa ollut kyllä. Ei. Täällä on kyllä kuuma. Ihan oikeasti pitää vähentää vaatetta. Joo. Tää on tuulista ja kylmää. Kaikki vaatteet on päällä, mitä on mukana. Lähdettiin tuosta, sanon nyt mikä, Solmusjärven tuolta. Joo. Just äsken. Pidettiin eilen sitten ihan välipäivä siinä, että kaksi yötä samassa paikassa. Oli aika mukavaa. Iltapäivästä tai illasta sinne tuli sitten semmoinen pariskunta, joka me tavattiin siellä Routasen kuru eteläpäässä ja sitten semmoinen nuori mies. Joo. Oli ihan hauska ilta. Tosi kiva. Vaikka yö oli sitten melko myrskyisä. Joo. Tuuli ihan vimmatusti. Kauhea keli oli kyllä illalla sitten mennä nukkumaan riippumatta, kun se heilui tosi paljon. Niin, jännitti, että lähtiisi. Kauhea pauke oli tarpissa, kun se tuuli piiskasi sitä, mutta meni ihan hyvin kuitenkin sitten se yö. Meni, mäkin niin kuin pitkään kuulostelin sitä, että mitenköhän tämä nyt sitten, että lähteekö se tarppi lentoon, mutta sitten jossain kohtaa tuli siihen tulokseen, että jos se lähtee, niin sitten se lähtee. Et nyt nukutaan. Nyt me ollaan menossa tuonne Sevettijärvelle. Katsotaan, jos saadaan joku ihan sisätilamajoitus ensi yöksi. Niin. Ei ole mitään tietoa vielä, mutta mennään kyselemään. Jos ei saada, niin sitten ollaan vielä riippumatoissa yksi yö. Ja sitten aamulla 8.30 tulee bussi, joka vie meidät sitten Ivaloon, josta matka jatkuu sitten vielä eteenpäin. Tää paikkansa. Joo. Ei löytynyt majoitusta Sevettijärveltä meille. Ei löytynyt. Ei se mitään. Tämä on hyvä majoitus. Joo. Käytiin tuossa Sevetin baarissa syömässä poroburgerit ja sitten vuokrattiin siitä semmoinen pieni sauna. Sauna käytiin saunomassa, niin nyt on ihan kiva fiilis. Tultiin tähän
vielä tota viimeiseksi yöksi riippumatto leiri, ja se vetti järvi on tuossa harjun toisella puolella, niin sitten lyhyt matka aamulla kävellä siihen bussipysäkille ja lähteä kotiin päin. Joo, oli kyllä tosi kiva käydä saunassa. Mä kävin 2 kertaa uimassa. Oli ihanan raikasta vettä. Ja voi kyllä yhtään haittaa mennä riippumatta yöksi. Ainoastaan se vaan, että se aamurutiinit vie sen verran kauan aikaa, että pitää herätä aika aikaisin. Mutta ollut kyllä ihan sairaan hyvä reissu. Siis oikeasti mä mietin tuossa tänään, kun käveltiin sieltä Sollumusjärveltä tänne päin, että varmaan paras reissu tähän mennessä. Jotenkin. Tää on ollut, mä oon tykännyt ihan hirveästi. Mm. On ollut tietenkin raskasta, on opittu uusia asioita, on ollut vähän semmoista jännittävääkin jossain kohtaa, mutta siis ihan sairaan hyvä reissu. Joo, oli kyllä. On ollut kyllä tosi hyvä reissu. Ja ihan todella hieno paikka kyllä toi Vätsäri, että me nähtiin koko viikon aikana semmoinen 10 ihmistä maksimissa. Että kyllä niin kuin rauhassa sai olla ja sitten niin kuin tosi kivoja, hienoja leiripaikkoja löytyi sieltä. Että ihan sairaan paljon jäi vielä näkemättä tai kokematta leiripaikkoja. Mutta kyllä, kyllä. Mutta se täytyy kuitenkin sanoa, että siellä, niin kuin siellä itse erämaa-alueella ne 2 pidempää päivää, mitä kuljettiin, niin oli työlästä. Ne oli kyllä raskaita. Että et kyllä ehkä jos sinne uudestaan lähtisin, niin varmaan puolittaisin ne päivämatkat. Näin jälkikäteen ajateltuna, niin oliko se nyt niin paha, mutta oli se raskasta. Oli se. Mutta se jotenkin aika kultaa niin, äkkiä muistut. Niin. Mutta ei se siis haittaa, että kyllähän se välillä voi ollakin raskasta. Ei se niin. Niinku, se, siitä tulee vaan hyviä muistoja. Mutta niinpä. Mutta ei se just sillä hetkellä, kun siellä oli monta tuntia rämpinyt, niin tuntunut kivalta. Mutta kyllähän se sitten, kun pääsi niinku sieltä leiripaikkaan, niin se oli kyllä ihan mahtava fiilis. Niin. Niin kuin olisi jonkun maratonin juossu. Kyllä. Joo. Mutta ei kai tässä kummempia. Kiitos, kun olitte meidän matkassa taas jälleen kerran. Seuraavaan kertaan. Kyllä. Heippa. Moro.